Tehän tiedätte, että mä en osaa tehdä pelivideoita, mä en osaa pelata ja mä en ikinä edes tee pelivideoita. Mutta täällä sitä ollaan tietokoneen edessä. Moikka! Tänään me pelataan Slither.io. Ja mä en voi sanoa kuvailla, kuinka paljon te olette pyytänyt. Missä mun näppäimistä? Mä en voi edes sanoin kuvailla, kuinka paljon te olette pyytänyt tätä peliä. Niin kuin, että mä pelaan tätä. Ja se on ihan hullua, koska niin kuin mä en oikeasti osaa pelata. Mutta täällä sitä ollaan. Mutta me ei pelkästään pelata tätä, vaan mulla on täällä haasteita. Te olette saanut ehdottaa niitä, ja se on ihan sikakivaa, että te haluatte osallistua minun videon tekooni, ja haluatte myös, että mä kärsin. Paitsi tässä on yksi haaste, mikä toistuu joka haasteen jälkeen. Ja se on se, että mun pitää laittaa pyykkipoika mun naamaan kiinni johonkin. Mutta nyt aloitetaan pelaamaan. Mua jännittää ihan sikana. Mä laitan nimeksi nyt, kun tubessa ollaan, niin Pinkku Pinsku. Näin, ja olemme valkoinen. Tää on mun lempi skini täältä. Onks mahdollista, että mä sain 34 pistettä ennen kuin mä kuolin? Mä en edes kerennyt ajatella, että mä pelaan. Noniin. Ensimmäinen pyykkipoika. Noin. Ja sitten haaste. Mä vedän silmät kiinni näistä. Mulla on täällä kuva. Siis on ottanut SS näistä haasteista. Mä valitsen näistä yhden. Se on lusikallinen ruohoa. Mennään hakemaan ruohoa. Mitä kaiken maailman ötököitä täällä on, mutta hyvää ruokahalua. Nyt kaikki haukkuu mua nässäks, mut... Tän... Älä. Mä oon niinku... PewDiePie! Mitä? PewDiePie skini? Kattokaa! Siisti, mä en tiedä. Mäkin haluan oman skinin tänne. Okei, mulla ei oo ehkä pari miljoonaa tilaajaa, mutta ja mä en tee pelivideoita. Mä oon ilmeisesti nää pikkupallerot tulee näistä kun sä boostaat. Mitä? Näittekö? Toi lagas! Se lagas! Mä tulin ekana siihen! Seuraava haaste. Riko kananmuna päähän. Nam, heti tähän video alkuun. Mutta ennen kuin me menemme rikkomaan kananmunan, laitan toinen. Tossa on hyvä. Mennään rikkomaan kananmuna mun päähän. Siis mä tein viimeksi täällä vessassa Eerinin kanssa se haaste joskus 2013-2014. Enempää, koska mun kameraa kananmuna haisee niin pahalle. Mitä mä saan nää? Tää ei edes näyttäis videolla. Eiku tää on lämmin, tää tulee munakokkiin. Se oli ihan hirve. Mä haisen edelleen kananmunalta. Kiitos Sanni. Se mä inhoan kananmunan haju yli kaiken ja mun on pakko käydä ihopesulla tai jotain. Minkäs värinen? Ui, otetaan tää. Et tule! Mikä seivaus! Pinja is the best player ever. That's my body. Siis tää pelaaminen on niin mielenkiintoista katsottavaa, siis juomaan jossain reunassa
Ui! Ui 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 ui! Ottaa, ottaa, ottaa! Toi isomata kuoli, kun se osui muhun! Mitä sossa? Kattokaa tätä määrää! Oh my god! Mä saan ihan sikana pisteitä! Wow! Mä en halua... Kattokaa, kattokaa! Mä oon top 10, top 10, top 10, top 10! No! Mä kuolin! Melkein 10 000 pistettä, mä olin top 10! Mutta nyt laitetaan uusi pyykkipoika. Meikkaa itsellesi YKK! Tuossa lukee, että me ostamaan itsellesi banaani, mutta täällä on kaupat niin kaukana, että mä en voi lähteä nyt oikein mihinkään. Missä mun kulmatuotteet ovat? Eiköhän jatketa pelaamista, kuulkaa pojat. Nyt vaihdamme nimen. Pidempi kuin sä. Oho. Ei voi laittaa ääkirjään. Pidempi kuin you. Mitä? Oh, mä tein sen! Kattokaa, pinja kasvaa! Ei kun siis pidempi kuin you kasvaa. Mä kasvan! Voiko mä oikeastikin niin kuin oikeassa elämässä kasvaisin pituutta? Bitch, et koske muhun. Kattokaa tää skillsit! Double kill! Ui vitsit, näittekö te mikä tappo? Seuraavaksi otamme haasteen. Pinjan pitää syödä lusikallinen ketsuppia. Ja mulla ei ole mitään juotavaa tässä. Täältä tullaan. Mä oon pettynyt. Mä ootin, että toi on pahempi. Eiku itse asiassa mä unohdin laittaa tän. Tän seuraavan. Mä olen itse niin kun, siis tämän viimeinen. Ja tän mä valitsin näistä. Täällä oli, että mun pitää ottaa selfie ilman käsiä tai mitään. Mutta se nyt on vähän tylsä. Niin tän seuraavan minä itse päätin. Ja te saatte nähdä sen seuraavaksi. Bean Woodsled Challenge. Ja mä oon itse syönyt näitä jo. Mä oon testannut kaikkia. Toi oksennus on ehkä ainoa, mitä mä en pysty syömään. Entä auttaakohan tää Don't Eat Me? Vitsin PewDiePie. Nyt. Kato PewDiePie! No niin, seuraavaksi pyöräytämme Bean Boozlesin tätä juttua. Mikä tää on? Haluanko tutti frutin vai likaiset sukat? Ei kun haisevat sukat, anteeksi. Kippis kaikille mun tilaajille. Kiva kun tilaatte minua. Tää loppuu tästä. Haisevat sukat. Mä tiesin tän. Nää irtoo nyt. Me pinetään vaan karkki. Tää on vaan karkki. Siirretään näitä. Mua sattuu niin paljon näin, että mä en kunnollisesti maista tätä. Näytämme tältä tämän videon jälkeen. Mua sattuu korviin ja kaikkialle. Ja mua ällöttää tää haju, mikä täällä on mun suussa, on hirveä maku. Mutta voitte itse kertoa, ootteko te hyvin pelaa Slitherioo, jos joku pelas tuolla. Näki mun nimen niin. Mutta kiva katsoit tän videon. Me nähdään ensi videossa, kun tulee tosi pian. Ai, mä haluun nää jo pois. Moi moi! Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well?
got nowhere to go. Stuck inside this prison cell. Bye bye, now you're gone.